Morjesta, pitkästä aikaa pikkusikaritestiä ja ihan kuten otsikkokin kertoo, niin tämän näköinen tuote Vegafina Pocket Urban. Siistin näköinen rasia, siis tämä on oikeasti tosi hienon näköinen, pienehkö, yksinkertainen ja kestävän oloinen. Tämä on varmasti helppo pitää mukana matkassa. Sieltä löytyy sisältä pikkusikareita, nämä on hyvin pieniä. Mitähän minä nyt sanoisin tämän mitaksi, tämä olisi näin 6 senttiä varmaan ja tässä on vielä filteri. Sinänsä ihan hyvän näköinen, mutta tuommoinen peruspaperiin kääritty tai johonkin paperiteollisuuden tuotteeseen. Ja saatavuudesta en osaa nyt ihan tarkalleen sanoa, mistä kaikkialta. Voi löytää, nämä on Kanarialta Las Palmasista ostettu El Ringo del Fumador liikkeestä. Ja hintaa ei ollut paljon, tuolle 10, ei kun mitähän tässä on, muuten 20, koska näitä on. Enpäs minä muista, sehän on helppo laskea. Paljon tuonne menee. Kyllä, tää on vain 10, pikkusikarin rasia tietysti, on se niin pienikin. Niin jotakin parin euron luokkaa maksimissaan. Tää ei tuoksu juuri miltään, eikä täältä rasiastakaan. No, ehkä semmonen makea, suklainen, jopa hieman hunajaa. Mutta tämä on aika hyvän makuinen kyllä. Tässä on heti ensi alkuun sellainen pieni paperinen kitkeryys, mutta kokonaismaku on miellyttävä, pehmeä, lämminhenkinen, helppo. Juoppa muistuttaa hieman vaarin vanhaa piippua. Mutta aivan hirveästi mitään makua ei saa irti. Tämä on aika kaukana sellaisesta oikean sikarin polttelusta, mutta etäisesti sikarimainen, tupakkamainen, pehmeä, mutta ei kuitenkaan savukemainen, joka on mun mielestä hyvin tärkeä asia. Eli tämä on savuava ja hyvän makunen. Tässä ei nyt ole suorastaan mitään oikein pahaa makua, paitsi se alussa pieni paperinen viilto. Jos on nikotinisti oikein, tarvii saada sitä polttaa tupakkia, vetää kaiken henkeä. En tiedä saako tästä irti, mutta itseään, kuten on aiemminkin jo todennut monasti, polttelee vain maun tähden ja sen takia tykkään etsiä tällaisiakin hyviä tilanteeseen sopivia. Ja totta kai saadaan tästäkin vähän nikotiinia silti suun ja nenän limakalvojen kautta, niin ja menee tätä väkisin välillä vähän henkeä. Niin. No kyllä se on ihan toimiva ratkaisu näinkin, mutta lähinnä maun tähden, niin ihan jees. Helppo, täyteläinen, makeahko. Selkeitä makuja ei ole. Ei ole mikään semmoinen vanilja, pikkusikarityylinen. Ei kuulukaan varmasti olla. Mutta se, mikä tässä on, sellainen jonkinnäköinen piipputupakan aromi, se on kyllä plussaa. Tekee hyvin miellyttäväksi tämän hunajaa, suklaata, piipputupakkia. Katsotaan tuossa lopussa vielä pisteen, mutta kyllä nyt tuntuu silleen, että tuo paperikin vähän hellittää olettaa, niin puhutaan aika hyvistä pikkusikari. No, mulla ei ole mitään sellaista tiettyä suosikkipikkusikari, mutta tämä voisi vaikka alkaa ollakin sellainen, että tämä on sopivan mittainenkin. Usein, jos on tarve polttaa pikkusikari, niin eduksi on se, että se on hyvin pieni. Puhutaan sellaisesta 8-9 jopa, mutta katsotaan kohta lisää. Nyt tuli sikaari tiensä päähän. Ei tää huono ollut missään tapauksessa, hei. No nyt se näköjään karistukin. Taisi tulla filtteriin saakka. Joo. Ihan hyvän makunen pikkusikariksi. Heitetään pisteeksi nyt kuitenkin 8.20. Että pikkusikareiden aarteli. Täytyy kyllä sanoa, että niin helppo polttonen ja mukavan makunen kuin voi olla. Tässä ei silti ollut mitenkään erityisen räväkö, että selviä makuja, mutta ei mitään huonoa, jos on harvinaista. Yleensä pikkusikareet leimaa aina sellainen jonkinnäköinen kitkeryys, mutta tässä oli alussa se pieni paperinen viilto. Ei enää sen jälkeen. Kyllä, jos näitä saat käsiin, niin suosittelen. Nämä on ihan oikeasti hyviä ja tosi nopeita. Nopeimmillaan tällaisen polttelee varmaan samaan aikaan kuin savukkeenkin, mutta tässäkin nyt silleen suht rauhakseen, niin taisi mennyt melkein 10 minuuttia. Ei silti sammunut kertaakaan. Hyvä pikku pölli. Kyllä ihan jees. Ei mulla muuta. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ja nähdäänköhän me... Joo, seuraava kerralla nähdään taas. More.